Nyt mä toivotan meidän panelistit tervetulleeksi. Siellä on teillä mikrofoneja ja toivoisin, että nyt käydään esittelykierrosta. Kuka olet, mistä tulet ja näin poispäin. Hyvää iltapäivää. Olen Päivi Keskinen ja tulen Vantaalta. Ohjelmassa luki, että Timo Aronkytö olisi tässä paneelissa, mutta Timo on valitettavasti estynyt, eli olen hänen sijallaan sitten Vantaan edustaja. Olen palvelupäällikkö ja Vantaan vanhusten avopalveluista. Hei, olen Virve Hätönen täältä Helsingistä idän palvelualueelta, kaakkoinen kotihoito, kotihoidon ohjaaja. Viimeiset 16 vuotta täällä Helsingissä ollut vanhuspalveluiden parissa, että sosiaalityöntekijästä perushoitajaksi ja nyt kotihoidon ohjaajana. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Maija Anttila. Mä oon Helsingin sote-lautakunnan puheenjohtaja, pitkäaikainen kaupunginvaltuutettu ja kuntapoliitikko yli 30 vuotta ja näissä erilaisissa sosiaali- ja terveydenhuollon asioissa toiminut melkein yhtä pitkän ajan, että sillä tavalla asiat ovat monella tavalla tuttuja. Ja ehkä tämmöinen niin kuin ammatillinen kiinnostus mulla on ollut ja on edelleenkin. Mä olen peruskoulutukselta niin sairaanhoidon opettaja ja sitten aika pitkä järjestökokemus, josta on nyt kyllä tässä vaiheessa, kun tehdään sote-uudistusta, niin on ollut kyllä erittäin suuri hyöty. Hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimi on Anne Kangas ja mä oon hoitokoti Päiväkummun yrittäjä ja toimitusjohtaja. Meillä on hoitokotitoiminnan lisäksi, niin meillä on kotihoitoa, kotisairaanhoitoa, kotisiivousta, sitten meillä on päivätoimintaa ja tarjotaan myös tämmöisiä lyhytaikaisia hoitojaksoja omaishoitajien tueksi. Eli varsin monipuoliset palvelut. Meillä on hoitokodit on kaikki Helsingissä, mutta nämä kotiin tuotettavat palvelut on pääkaupunkiseudulla. Kiitos. Ja mä oon Tuula Mikkola ja oon pääkaupunkiseudun omaishoitajat ja läheiset ry:n puheenjohtajana. Ja, eli Polli ry:n. Ja Pollihan on Vantaalla ja Espoolla toimiva omaishoitajat ja läheiset liiton suurin jäsenyhdistys. Ja meillä on erilaisia hankkeita, raha-automaattiyhdistyksen rahoittamia hankkeita, joilla tuetaan omaishoitajia eri tavoin ohjausta, neuvontaa, vertaistoimintaa erilaisissa elämäntilanteissa, eli lasten, työikäisten, ikääntyneiden, puolisojen, vanhempien hoitajien, mitä erilainen kirjo omaishoito perheitä voi olla. Sitten on vapaaehtoistoiminnan hanke ja sitten vielä Jomo-hanke, eli monikulttuurisille omaishoitoperheille oleva hanke, jonka kautta niin kuin tuetaan ja toimitaan yhdessä Helsingin ja Vantaan kanssa hyvässä yhteistyössä. Hyvää päivää, Olli Männikkö Espoosta. Olen eläkkeellä oleva yritysjohtaja ja olen toiminut 18 vuotta Espoon kaupunginhallituksessa aikanani ja 12 vuotta puheenjohtajana ja sitten 4. vuosisadan valtuustossa. Ja sitten kun hiukseni harmaantuivat, niin minusta tuli Espoon vanhusneuvoston puheenjohtaja ja ilmeisesti siinä ominaisuudessa olen nyt tässä. Joo, kiitoksia kaikille. Kuuluuko tämä? Ei kuulu. Yritän puhua kovaa. Nyt kuuluu. Mä oon hassusti jotenkin täällä takana päin, mutta ei anneta sen häiritä. Eli lähdetään näihin meidän teemoihin. Ja nythän me on tänään jo kuultu, että muutos on mahdollisuus parempaan. Ja miten me nyt sitä täällä meidän pääkaupunkiseudulla ja loppuviimeksi Uudenmaan maakunnassakin tehtäisiin, jotta se olisi onnistunut? Meillä on käsillä ainutlaatuinen tilaisuus tähän ja lähteä tekemään uudelta pohjaltakin uusia asioita. No kuitenkin se vaatii, niin kuin me on tässä keskusteltu, niin laajaa yhteistyötä ja semmoista kykyä nähdä uusilla silmälaseilla näitä mahdollisuuksia. Miten me saadaan kaikki meidän toimijat mukaan kunnista, järjestöistä, yrityksistä puhaltamaan tähän meidän yhteiseen hiileen? Mitä keinoja teillä olisi mielessä, mitä ajatuksia, että saadaan myös ajatukset käytäntöön ja eteenpäin. Haluaako joku aloittaa vai mennäänkö jonkunlaisessa järjestyksessä, niin saatte vähän itsekin miettiä, taas miten mä pääsen tänne, että mä näen teidät.
Jos aloitan ensinnäkin, niin kiitän oikein lämpimästi Seijan esitystä ja sitä työtä, mitä pääkaupunkiseudulla on tehty. Tämä konsepti, mitä te olette miettineet, että millä tavalla tätä asiaa työstetään eteenpäin, niin vaikutti kyllä erittäin hyvältä. Ja kehittämis, niin kuin siinä oli monta sellaista kehittämisinnovaatiota, jota toivon, että menee eteenpäin. Totta kai on ilman muuta selvää, että esimerkiksi pääkaupunkiseudun kunnat ovat hyvin erilaisia niin kuin siltä väestörakenteeltaan ja myöskin talouksiltaan ja niin edelleen. Että Helsinki poikkeaa sekä Vantaasta että Espoosta ja Kauniaisista siinä, että meillähän on paljon. Ensinnäkin meillä on tietysti enemmän, meillä on yli 600 000 asukasta ja on niin kolminkertainen määrä melkein muihin kuntiin verrattuna. Mutta sitten kun kaupunki on vanha, täällä on paljon pieniä asuntoja, täällä on paljon yksinäistalouksia, täällä on paljon sellaisia ihmisiä, joilla ei ole yhtään omaisia lähellä ja sillä tavalla niin se ikäihmisten niin kuin, tämä elämäntilanne on erilainen ja se tietysti asettaa taas sitten erilaisia haasteita. Espoossa ja Vantaalla on enemmän, on niin kuin, toisen tyyppiset ne ihmisten elämäntilanteet. Totta kai on samanlaisuuksiakin, mutta että nämä kannattaa, vaikka haetaan yhdenvertaisia toimintamalleja, niin sitten kuitenkin pitää katsoa, että miten se väestö siellä itse kaupungissa ja kodeissaan elää. No, jos ajattelee sitä kokonaisuudessaan, kun on pitkään ollut tässä toi kuntapolitiikassa mukana ja tietää, että viime kädessä on kuitenkin semmoinen poliittinen yhteinen tahtotila on se, joka vie näitä asioita eteenpäin. Ja mä toivon, että se, mikä näkyy tuossa, joka jää pois, niin on myöskin tämän poliittisen yhteistyön kehittäminen, lautakuntien tapaaminen ja semmoisen poliittisen yhteisen tahtotilan saaminen kaiken tämän kehittämistyön tueksi, niin on kyllä erittäin tärkeää, että muuten se homma ei niin kuin mene eteenpäin. Ja toi näin ollen. Se on tärkeää, että se katsottaisiin. Ja sitten toinen on tietysti myöskin nyt, kun pohditaan etenkin sote-uudistuksessa, jossa tämä rahoitusratkaisut, mitä nyt tällä hetkellä valtio näissä maan hallituksen linjauksissa on, siinä on tiettyjä uhkia, niin se pitäisi myös sitten miettiä, että millä tavalla tämä muutos viedään niin kuin rahoituksellisesti eteenpäin, että tämä tämmöinen poliittinen tahtotila muutoksen aikaansaamiseksi, yhteinen rahoitus ja sitten toisaalta niin eri kaupunkien niin tämmöisen erityispiirteiden tunnistaminen ja niiden niin kuin esiin nostaminen ehkä vielä yksityiskohtaisemmin, mitä nyt tässä alkutyössä on tehty. Joo, kiitos. Sitten Päivi. Mennään eteenpäin. Varmasti kaikilla on tähän oma puheenvuoro, niin voitte siitä ottaa. Yhteistyöstä ehkä tuossa Seijan esityksessä tuli hyvin esiin se, että pääkaupunkiseudullahan on tehty jo paljon vanhuspalveluiden osalta yhteistyötä. Ja vaikka pettymykseksemme emme nyt tätä kärkihankkeen sen rahoitusta saaneet, niin työhän jatkuu. Ja nämä verkostot, jotka mun mielestä, kun tätä hakemusta tehtiin, niin siellä on äärimmäisen hyvä työpohja tälle jatkolle, jota sitten myös pääkaupunkiseudun tämän Kerometro-verkoston kautta niin päästään varmasti viemään niitä tavoitteita eteenpäin. Mutta sitten Vantaalta niin nostasin ehkä muutaman tämmöisen yhteistyöasian eteenpäin. Eli meillä on jossakin määrin on vanhusten avopalvelussa, eli kotihoito tuotetaan tällä hetkellä pitkälti omin voimin, mutta sitten meillä on täydentäviltä osin ostopalveluja, ja kotihoidon tukipalvelut tuotetaan ostopalveluna oikeastaan aika pitkälti. Ja pidemmän aikaa on ollut jo ajatus tästä yhteistyöstä kehittää sitä tämmöisen kumppanuusyhteistyön suuntaan. Ja sanoisin, että me ollaan niin kuin varsin hyvällä polulla sen eteen, ja se varmaan vahvistuu ja eteenkin päin. Mutta sitten vielä tämmöinen ihan avopalveluiden osalta, niin vanhusten avopalvelut vastaa
sosiaalipalvelujen, yksityisten sosiaalipalvelujen valvonnasta. Eli jokainen uusi yrittäjä, joka esimerkiksi kotipalveluja tulee Vantaalle tuottamaan, niin meidän yksi nimetty työntekijä käy nämä yrittäjien kanssa keskustelut läpi. Ja nyt meillä on ollut parisen vuotta sitten tällaiset yrittäjien aamukahvit, eli kaikki nämä sosiaalipalvelujen tuottajat, joita Vantaalla nyt sitten tällä hetkellä taitaa siinä rekisterissä olla 200, niin kutsutaan aamukahville tai tämmöiseen kahvitilaisuuteen. Ja se on ollut semmoisen puolisen päivää tämmöinen työpaja ja eri teeman ympäriltä. Ja tämä on oikeastaan nyt muutama viikko sitten oli tämä edellinen, ja sieltä yrittäjiltä on tullut niin kuin äärimmäisen hyvää palautetta tästä. Joo. Kun sanoit, että muutos tehdään yhdessä, niin sitä, että niin kuin sitten kun otetaan mukaan niin kuin tästä näkökulmasta järjestöt, omaishoitajat, mitä mä itse edustan, mukaan tekemään sitä muutosta tai jatkamaan sitä yhdessäoloa, mitä on tehty, koska pääkaupunkiseudun niin Pollihan on tekee yhteistyötä paljon Vantaan ja Espoon kanssa, ja on niin kuin luotu niin kuin vuosien varrella niin kuin hyvät yhteistyön niin kuin rakenteet, että miten sitä tehdään niin kuin dialogissa yhdessä keskustellen ja yhdessä suunnitellen, myös niin kuin win-win-periaatteella, ja niiden niin kuin käytäntöön vahvistamisessa, että ne säilyisi myös tulevaisuudessa, tulevassa sote-uudistuksessa ja maakuntauudistuksessa, että niin kuin jäisi se, ne rakenteet, koska niitä paljon, ne on säännöllisiä tapaamisia kuntien kanssa, ja yhdessä mietitään niin kuin palveluja. Polli voi tuoda niitä omaishoitajan arkea ja niitä kysymyksiä, mitä siellä arjessa tulee esiin, ongelmia ja niitä saavutuksia ja mitä tarpeet tulee. Sitten niihin yhdessä voidaan niin kuin hakea ratkaisuja. Täällä on ollut hirveän hyvät. Mä oon itse ollut useammassakin tämmöisessä tilaisuudessa mukana, ja Pollin puheenjohtaja, se keskustelu on ollut hirveän hedelmällistä ja rehellistä ja niin kuin avointa. Ja siitä on niin kuin lähtenyt se hyvä niin kuin yhdessä tekemisen asia ja tuottaa niitä asioita paljon niin kuin et voidaan niin kun yhdessä yhdistää näitä resursseja, mitä Pollin hankit tuotteita, mitä sitten kunnan palvelut tuottaa. Et Polli on paljon Vantaalla myös tehnyt yhteistyötä ja sillä win-win periaatteella. Yksi hyvä win-win esimerkki on se, että Polli pitää vertaistoiminnan ryhmiä Vantaalla. Ja jotta omaishoitajilla on niin kun mahdollisuus, se ei ole itsestäänselvä lähteä tulla vertaistoimintaryhmään, koska se hoidon tarvitseva omainen, että häntä ei voi jättää yksin, ja se on usein se este niin kuin tämmöiselle toiminnalle osallistumisen. Eli se Vantaalla on niin kuin päivätoiminnan, täällä on mahdollista sitten omaisen mennä, että omaishoitaja pääsee niin kuin ryhmään siksi ajaksi. Ja tämmöisiä niin kuin rakenteita, joilla on yksilöllisesti lähdetty miettimään niitä, että pystytään niitä palveluja järjestämään, on hyvä. Ja samaten Helsingissä on hyvä yhteistyötä omaishoidon keskusten kanssa. Ja semmoisen niin kuin toiminnan niin kuin jatkuminen, jossa voidaan semmoista avointa niin vuoropuhelua ja toimintaa, että se jatkuisi edelleen. Ja samaten sitten on tämä, kun ajattelee, että vapaaehtoistoimintaan järjestöjen näkökulmasta, ja jossakin puhuttiin sitä läheisavun ja vapaaehtoistoiminnan, niin tavallaan sen niin kuin tukeminen, että sitä se ei ole itsestäänselvää, että sen niin kuin ne koordinointi ja se tuki, mikä pääkaupunkiseudun kunnissa on olemassa, ja tavallaan niiden rakenteiden ja hyvien käytäntöiden niin kuin säilyminen ja yhdessä vahvistaminen. Ja sitten kolmas asia, jos ajattelee sitä yhteistyöstä ja järjestöjen niin toimintaedellytyksiä, on tietysti ne taloudelliset edellytykset, eli järjestöjen niin tukeminen ja sen rahoituksen tuleminen, koska aika monet järjestöt, osa toimii ihan niin kuin vapaaehtoistoiminnan osalla on raha-automaattisen tukea enemmän, mutta kumminkin sen rahoituksen turvaaminen on, että sitä toimintaa pystytään ylläpitämään, on niin tärkeitä asioita, että jotta niitä yhteisiä resursseja ja päästään niin yhdessä tekemään asioita. Kiitos sitten Anne ja eteen. Joo, eli tästä onkin hyvä jatkaa myös yrittäjän kiitokset kaupungeille yhteistyöstä. Eli me ollaan erityisesti tehty Helsingin kaupungin kanssa yhteistyötä. Ja se on ollut tosi hedelmällistä kaikki nämä meidänkin toiminnan 15 vuotta. Ja se on kehittynyt entistä niin kuin parempaan suuntaan koko ajan. Eli yrityksiä kuullaan ja meille infotaan ja järjestetään yhteisiä työpajoja esimerkiksi kilpailutusten niin kuin kehittämisessä. Ja se on ollut erittäin arvokasta, että tänä päivänä Helsingissä on varsin vireä yritysmarkkina.
Kuopiona verrattuna moniin muihin kuntiin. Että täällä on palvelusetelijärjestelmät otettu hyvin ajoissa käyttöön ja tietysti niitä toivotaan myös sinne esimerkiksi puolelle nyt pikaisesti. Jatkaisin tästä vähäsen tästä erilaisista asiakastilanteista. On totta, että meillä on hyvin erilaisia kuntia ja sillä tavalla erilaisia asiakastilanteita näissä kunnissa, mutta jos me otetaan lähtökohdaksi ne yksittäisen asiakkaan tarpeet, toiveet, odotukset sille palvelulle ja lähdetään siitä käsin rakentamaan sitä hoito- ja palvelusuunnitelmaa ja sitä kautta lähdetään luomaan niitä palvelurakenteita, että se asiakas on todella siellä keskiössä ja painotetaan sitä asiakkaan omaa valinnan vapautta, että hän pystyy palveluohjauksen tuella valitsemaan hänelle sopivat palveluntuottajat, niin oli se sitten yksin asuva vanhus tai että siinä on omainen siinä prosessissa mukana, niin sillä tavalla mä uskon, että me saadaan kullekin asiakkaalle hänen näköisensä palvelut ja nämä vaatimukset varmasti tulee lisääntymään. Eli halutaan vaikuttaa itse siihen, että kuka minun kotiini tulee. Yhteiset kriteerit, joita nyt on yritetty pääkaupunkiseudulla luoda esimerkiksi kilpailutusten valmistelussa, niin on palveluntuottajille äärimmäisen tärkeitä. Eli meillä on jossain hoitokodissa on sellainen tilanne, että siellä on vierekkäisissä huoneissa on helsinkiläinen, espoolainen ja vantaalainen vanhus. Ja niille kuuluu erilaiset palvelut. Niin mun pitäisi sitten palveluntuottajana varmistaa, että joka ikinen sijainen tietää, että kenelle kuuluu mitkäkin labrapalvelut ja kenellä on omakustanteiset meidän talon vaipat ja kenelle ne tulee omahoitotarvikejakelusta. Eli nämä on niitä meidän arjen ongelmia, mistä on myös tärkeää käydä keskustelua, mikä vaikuttaa meidän palvelutuotantoon siellä arjessa, missä me eletään meidän asukkaiden kanssa. Mä kehuin kovasti sitä, että kilpailutukset on mennyt eteenpäin, mutta todella toivon sitä, että me saadaan yhteiset kilpailutukset ja yhteiset kriteerit, mutta vielä enemmän mä painottaisin niitä palveluseteleitä ja sitä asiakkaan valinnanvapautta, sillä me saadaan luotua monipuolinen markkina ja hyvinkin yksilölliset ja teemalliset hoitokodit ja todella lähettyy sieltä asiakkaiden tarpeesta. Eli yhteistyössä. Joo, kiitos. Mitä muuta yhteen hiileen puhaltamista on vielä mielessä ennen kuin siirrytään sit seuraavaan teemaan? Nämähän sivuaa toisiaan nämä teemat. Niin, tämä sun kysymyshän kuuluu todella niin, että miten se tehdään se onnistunut muutos ja miten kaikki saadaan mukaan. Ja yritin kuunnella tarkkaan. Mulle jäi vielä vähän epäselväksi se asia ja varmaan jää tämä minun puheenvuoron jälkeen myöskin. Mutta miten mä lähtisin tätä asiaa hoitamaan, niin mä kiinnittäisin huomiota siihen, että meillähän on yhteiskunnassa tapahtumassa ja osittain tapahtunut olennainen muutos julkisella sektorilla. Me puhumme nyt todellisuudessa asiakaslähtöisyydestä, miten se hoidetaan. Tämän asian edessä Suomessa jo aikaisemmin ja maailmalla tietysti lukuisat yritykset ovat menneet konkurssiin ja voivat huonosti, mutta se muutos tapahtuu jo paljon aikaisemmin. Mutta hyvä, että se tapahtuu nyt julkisella sektorilla. Ja en ole varma, muistanko oikein tämän lainausmerkeissä vitsi, mutta olikohan se Mao Tse-tung, joka sanoi, että ei ole mitään väliä sillä, minkä värinen kissa on, kun se vaan onnistuu pyydästämään hiiret. Ja minusta tämä liittyy siihen, että ministeri puhui asenteesta. Asenne ratkaisee. Me kaikki tiedämme, sinä pidit hyvän esitelmän jo siitä, että kuinka paljon yhteistä on pääkaupunkiseudulla ja mitä kaikkea kehitystöitä on tehty. Välineet on olemassa, osa puuttuu, mutta tämä homma on aivan liian hajanainen. Ja toisaalta liian vähän sittenkin tehdään yhteistyötä yritysten kanssa. Mitä tarkoitan? Tarkoitan sitä, että jotta me onnistuttaisiin tässä asiassa, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi kuolla mahdollisimman hyvässä kunnossa, jotta mahdollisimman pieni porukka olisi siinä loppuvaiheessa
käyttämässä niitä hyvin raskaita palveluja, jotka maksavat kaikkein eniten. Ja jotta siinä voisi onnistua, niin me tarvitsemme muutakin kuin Espoossa kortin, jolla 68 plus pääsee kuntosalille ja uimahalleihin ja niin edelleen. Yritysten ja kaikkien muiden pitäisi olla mukana jo ennen kuin ihmiset tarvitsevat näitä palveluja, huolehtimassa siitä, että me kuolemme todella hyvässä kunnossa. Ja siinä on vielä paljon yhteistyössä kehitettävää, minun mielestäni. Ja sitten käytännön yksinkertaisia asioita meidän pitäisi hoitaa, riippumatta siitä, ollaanko Hangossa vai Espoossa vai Helsingissä. Mitä tarkoitan? Eihän siinä ole mitään laitaa, että Espoossakin esimerkiksi kodinhoitajat joutuvat viedessään kotipalveluja niin pohtimaan, että mihin saa auton pysäköidä ja mihin ei saa pysäköidä. Siinä menee tuhattomasti turhaa työaikaa ja niin edelleen. Nämä yksinkertaiset käytännön asiat pitää saada kuntoon. Ja selitykseksi ei riitä, että lainsäädäntö ei tunne sitä, että kodinhoitaja saa jättää autonsa paikalle, jossa se normaalisti tulee sakkolappuja, pysäköintivirhemaksuja ja niin edelleen. Ja näitä käytännön esimerkkejä on hyvin paljon. Nämä esteet pitää poistaa. Ja me tiedämme, että aina kun esittää jonkun uudistuksen, niin heti ennen kuin lauseen ehtii loppuun, niin jo 10 ihmistä nousee ja sanoo, no eihän se käy kun sitä ja sitä lainsäädännöllistä estettä tai muuta estettä. Eli asenne kokonaan toiseksi, että otetaan tosissaan se, että asiakas on aina oikeassa paikassa ja eikä väärässä paikassa. Sitä varten palvelutorit ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tältä osin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla varmaankin löytyy poliittista tahtoa, että löydetään sitten yhteiset käytännön ratkaisut. En mene tähän hallintohimmeliin, se on sitten asia erikseen, jääkö se seuraavan seminaariin. Joo, kiitos. Kiitos tästä. Ja lähdetäänkö eteenpäin katsomaan tätä? Voidaan käyttää sitten puheenvuoroa vielä, jos haluatte lisätä. Niin on keskitetty asiakasohjaus, ja siitä on jo paljon puhuttu, että se takaa oikeudenmukaiset palvelut asiakkaalle ja on oikeudenmukainen tapa, ja sillä saadaan myös tavoiteltua säästöjä. Mihin asiakasryhmiin teidän mielestä pitäisi kiinnittää erityisesti huomiota, ja miten se kannattaisi tehdä tässä pääkaupunkiseudulla? Minkälaisia keinoja teillä on siinä mielessä ja ehdotuksena, ja tässäkin taas eri toimijoiden kesken, ja mitkä tekijät edesauttaa tätäkin asiaa? Anne, käyttäkää vaan siitä sit puheenvuoro. Kiitos. Tälleen keskisuuren yrittäjän näkökulmasta niin huolettaa tämä asiakasohjaus, koska siellä lakiluonnoksessa nyt ei ihan tarkkaan sanota, että kenen vastuulle se asiakasohjaus menee. Jos se asiakasohjaus on siellä terveyskeskuksissa, joista vastaa yksi vaikka monikansallinen toimija, niin pelkona meillä pienemmillä yrityksillä on, että nämä asiakkaat ohjataan sen saman ketjun palveluihin. Tämä on ihan aito pelko, mikä tuolla on kentällä olemassa tällä hetkellä. Ja sen takia niin minä kyllä toivon, että julkinen valta käyttää sen asiakasohjaus ja siellä käytetään kuitenkin julkista rahaa, että se pysyy siellä maakunnalla ja sen hyppysissä. Ja tärkeää on siinä asiakasohjauksessa, että eri palveluista ja vaihtoehdoista kerrotaan hyvinkin avoimesti. Ja et välillä on nyt huomannut sen, että esimerkiksi monta kertaa palvelusetelivaihtoehdosta kertominen unohtuu. Tuula ja Maija, onko väliä sillä järjestyksessä? Niin on. Niin voi sanoa just tästä että asiakasohjauksesta, että se mikä on niin kuin tärkeitä omaishoitajien näkökulmasta on todella, että saataisiin ne niin kuin yhdenvertaiset ja tarpeellisiin perustuvat palvelut ja just näin omaishoidon kriteerit olisi oikeudenmukaiset ja yhtenäiset niin kuin alueella. Ja myös se, että pystyttäisiin tunnistamaan niitä omaishoidon tilanteita. Että sillä, niin kuin siinä henkilökunnalla, joka tekee tämä palvelutarpeen arviolta, on niin kuin riittävä osaaminen, niin tunnistaa niitä erilaisia omaishoidon tilanteita, mitä tänäkin päivänä on tullut, ja niihin liittyviä erilaisia tarpeita, että pystyttäisiin luomaan niin kuin
ja sitten auttamaan ihmisiä löytämään niitä, jos tulee niin kuin löytämään niitä palveluita, koska ihmisillä on myös erilaiset resurssit löytää sitten tarpeitaan vastaavia palveluita niin kuin siis valinnanvapauden kautta, että miten sitten järjestävä, että se riittävä niin kuin tuki siihen, ja että ne palvelut olisi vaikuttavia. Ja sillä tavalla, että ne palvelut on vaikuttavia, että voisi ne vastaa niihin tarpeisiin, mitä sillä omaishoitoperheellä on, ja miten hän sen itse näkee. Ja ne erilaiset, just näitä vammaisten lasten ja pitkäaikaissairaan lasten vanhemmat, työikäiset, työssä käyvät, muistisairaidet. Ja muistisairaiden niin kuin omaishoitajissa on niin kuin erilaisia, on työssä käyviä omaishoitajia, on puoliso-omaishoitajia, vanhempia, joilla on hyvin erilaiset elämäntilanteet, ja niistä elämäntilanteista lähtevät ne tuen tarpeet, esimerkiksi vapaiden ja palvelujen suhteet, että niitä pysyttäisiin niin kuin räätälöimään ja vastaamaan, että ne osuu niin kuin oikeaan kohtaan. Että se on niin kuin se tärkeä, että se riittävä osaaminen ja se niin kuin asioiden tunnistaminen ja oikeiden palvelujen löytäminen ja auttaminen, että ihminen sitten löytää ne oikeat palvelut myös itselleen. Tuo on totta tietysti, että tällä hetkellä tämä sote-lainsäädännön niin kuin yksityiskohdat ja miten se sitten ihan käytännössä tulee toteutumaan, ovat vielä aika sekavia. Mutta joka tapauksessa niin kuin se pääsääntöhän on siinä, että siinä järjestäjä ja tuottaja erotetaan ja maakunta on järjestäjä ja sitä kautta se järjestämisvastuu säilyy edelleen niin kuin julkisen hallinnon piirissä, joka myöskin rahoittaa nämä kaikki palvelut. Ja sitten palveluiden tuottajia on monituottajamalli, että sillä tavalla on. Ja sitten tämä asiakasohjaus, totta kai se täytyy olla aina ammattilaisten käsissä, että ei sitä nyt voida ajatella että joku monikansallinen yritys niin kuin samanaikaisesti ohjaa, arvioi asiakkaan palvelutarpeen ja sitten myöskin samalla tavalla tuottaa sen ja niin edelleen, koska se joka tapauksessa täytyy olla niinku selkeästi tämä järjestäminen ja tuottaminen myöskin siinä prosessissa suunniteltu. Tämä on varmaan semmoinen, jota varmaan sitten detaljissa, kun tämä lainsäädäntö etenee edelleen, niin kannattaa kyllä hyvin tarkkaan pohtia, että millä tavalla se järjestyy. Mutta siinä on vielä minustakin suuria heikkouksia tällä hetkellä nyt näissä lakiehdotuksissa. Mutta mä oikeastaan puuttuisin tähän, että millä tavalla minkälaisia kustannussäästöjä on oikeus ja mahdollisuus tavoitella. Niin ensinnäkin on hyvä, että pääkaupunkiseudun tämä palvelutarpeen arvioinnit, hoidon järjestämistavat ja kustannusten hallintatavat olisi mahdollisimman yhdenmukaisia, koska väestö täällä liikkuu edestakaisin. Täällä niin kuin kuntarajat eivät lainkaan ole niin määrääviä kuin monet poliittiset päättäjätkin kuvittelevat. Täällä ihmiset tietävät, mitä Vantaalla on, mitä Espoossa on ja mitä Kauniaisissa on ja niin edelleen ja mitä Helsingissä on. Ja näin ollen, niin esimerkiksi Helsingissä käytetään aika paljon poliittisen päätöksenteon tukena niin kuusikkokuntien vertailuja, koska kuuden suurimman kaupungin kustannusvertailuja seurataan, on tehty jo monen vuoden ajan, ja siltä pohjalta myöskin katsotaan, että missä on tarvetta säätää jotenkin kustannustasoa toiseen suuntaan ja missä sitten näkyy sen oman kaupungin erityispiirteet ja siihen liittyvät kustannusten erilaisuudet. Että vaikka seurataan, niin sitten pitäisi kuitenkin pohtia myöskin se oman kunnan väestön erilaisuus. Ja niin kuin mä totesin, niin Helsingissä esimerkiksi tämä väestörakenteen ja talousrakenteen erilaisuus niin tulee ilman muuta aina näkymään kustannuksissa. Ja sitten se, mikä on minustakin niin suuri haaste, niin on nämä erilaiset muistisairaudet, joka tietysti näkyy täällä toi pääkaupunkiseudulla väestökeskittymissä, koska väestö ikääntyy ja kun se muistisairauksienkin se, mistä se nousee, nouseeko se jostain verenkiertohäiriöistä vai Alzheimer-taudista tai niin edelleen ja kuinka varhain ja niin edelleen, niin se on sellainen, joka ehdottomasti pitäisi kyllä nyt isojen kaupunkien pohtia, että millä tavalla niin kuin muistisairauksiin varustaudutaan niin kuin palvelutarpeen arvioinnissa.
koska sen tarve on niin erilainen ja se tietyllä tavalla niin voi tarvita sellaisiakin palveluita, joita ei tällä hetkellä pohdita ollenkaan. Ja siinä toivoisin, että mä huomasin, että tuossa Seijan kalvossa ei tietyllä, voi olla, että teillä on niin kuin pohdittu tätä erilaisuutta, koska kaikki toi vanheneminen on toisaalta niin kuin sama homogeenista, mutta se on myöskin erilaista. Ja sitten se semmoinen niin kuin ihmisten pitkän elämän historian huomioon ottaminen palvelutarpeen suunnittelussa, niin se on niin kuin hirveän tärkeää. Että mä oon joskus sanonut, että ihmiset, että ei pidä istuttaa myöskään vain ikääntyviä ihmisiä semmoiseen palvelutarpeen malliin, jossa he kokevat olevansa vieraita. Et sen palvelutarpeen pitäisi tietyllä tavalla niin kuin olla sopusoinnussa ihmisen aikaisemman elämän historian kanssa. Että mä kerran käytin semmoista esimerkkiä, että semmoinen sanotaan kalliossa asuva yksinäinen mies ei varmaan tunne oloaan kotoisaksi kovin tämmöisen hörhelöisessä palvelutalossa, joka on naisten sisustama, vaaleanpunaiset ikkunaverhot ja kaikki tällaiset niin kuin hyvin semmoisessa vähän niin kuin miesten maailman elämälle vieraassa ympäristössä. Että tämä tällainen niin kuin ihmisen elämän loppuvaihe pitäisi olla hänen oman elämänsä jatkeena. Ja siihen ei kyllä aina kiinnitetä huomiota, että aika paljon istutetaan väärään ympäristöön. Joo, kiitos. Nyt Päivi ja Olli ja Virve. Ja sitten mennään vielä muutamaa teemaa eteenpäin. Eli tästä keskitetystä asiakasohjauksesta. Vantaalla on reilu 1,5 vuotta toteutettu menestyksellä iäkkäiden henkilöiden palveluohjaus on keskitetty yhteen pisteeseen. Ja musta se ei riitä pelkästään, että näissä yksiköissä tehdään tämä laaja-alainen palvelutarpeen ja toimintakyvyn selvittely, vaan meillä myös sitten tämä sosiaalipalvelujen päätöksenteko on keskitetty tähän samaan yksikköön. Eli ne kulkee tämä palvelutarpeen arviointi ja siitä tehtävät päätökset kulkee sitten käsi kädessä. Eli se tehdään ihan alkaen tästä kevyestä päivätoiminnasta sitten tarvittaessa tähän raskaaseen laitoshoitoon, niin tämä sama yksikkö tekee sen päätöksenteon. Ja ehkä semmoinen isoin muutos, joka tässä, jos kärjestää, mitä Vantaalla on tapahtunut, että aikaisemmin oli hajautettu palvelutarpeen arviointia, tehtiin eri puolilla kaupunkia, jolloin vaikka on yhtenevät kriteerit, niin kun ihminen tekee sen arvioinnin, niin helposti ehkä voi ajatella, että eri puolilla Vantaata, niin kuitenkin erilaisilla kriteereillä loppupeleissä sitten päästiin palvelujen piiriin. Ja aikaisemmin tämä keskitetty asiakasohjaus on tuonut ehdottomasti asiakaskeskeisyyden tapetille. Eli voimme ihan rehellisesti sanoa, että asiakaskeskeisyys on tämän keskitetyn ohjauksen myötä parantunut. Eli aikaisemmin ehkä kärjestettynä, kun uusi asiakas tuli palvelutarpeen arvioinnin piiriin, niin lähdettiin katsomaan, että mikä meidän palveluvalikko on ja sopiiko tämän asiakkaan tarpeet siihen palveluvalikkoon. Ja nyt lähdetään niin päin, mitkä on aidosti tämän asiakkaan tarpeet, ja sitten lähdetään etsimään tästä ensin muusta kuin niistä omista palveluista hänelle jatkopolkua. Ja ainahan se ei välttämättä johda edes palvelujen piiriin, eli etsitään niitä kevyempiä, ennaltaehkäiseviä ratkaisuja ensin. Kysyit Seija tuossa, että mitkä asiakasryhmät erityisesti ehkä hyötyvät sitten tästä keskitetystä ohjauksesta, niin ne melkein tuolla Sari Kehusmaan esityksessä tuli, mitä mieltä minä olen. Eli nämä erityisesti sellaiset asiakkaat, jotka käyttävät runsaasti erilaisia palveluja tai tarvitsevat erilaisia palveluja, niin tämä ryhmä on
ehkä se keskeisin, koska heitä ei välttämättä tunnisteta. Sitten omaishoitoperheet ja muistiperheet on ehkä helpommin löydettävissä, mutta on myöskin sellaiset ryhmät, jotka ehdottomasti tästä keskitetystä ohjauksesta hyötyy. Ja vielä ehkä tuosta kustannussäästöistä, että mistä ne mun mielestä niin kuin tämän keskitetyn asiakasohjauksen myötä, keskityn palveluohjauksen myötä syntyy, niin ennen kaikkea ehkä siitä, että puretaan päällekkäinen tekeminen. Meillä ei ole ollut vähän aikaa siihen varaa, mutta sitä edelleenkin tapahtuu. Ja sitten, että asiakas on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Eli palveluketjut saadaan sujuviksi ja sen myötä niin erilaiset sähläyskustannukset vähenevät. Pystytään ottaa vielä muutama tärkeä kommentti tähän teemaan ollen. Niin, kysyit kai, että onko erityisryhmä tai mihin ryhmään pitäisi eniten niin kuin panostaa, niin itse ajattelen niin, että jos pitää ryhmitellä, niin kyllä ne kaikki ryhmät ovat yhtä tärkeitä. Eli ajattelen edelleen niin, että kun asiakas on tärkeä, niin asiakasta ei paljon kiinnosta se, että mihinkä ryhmään hän kuuluu, vaan häntä kiinnostaa se, että tuleeko hänen asiansa hoidettua tai ei. Ja silloin tästä näkökulmasta jokainen asiakas on yhtä tärkeä. Se on sitten eri asia, että miten taloudellisesti joudutaan panostamaan mihinkin ryhmään. Otan kaksi asiaa esiin. Yhdyn paljon siihen kaikkiin näihin puheenvuoroihin, mitä aikaisemmin tästä te sanoitte. Mutta ajattelen, että missä pitäisi tehdä enemmän, on se, että kun me tiedämme, että niin paljon ei koskaan saada virkamiehiä tai naisia tai työntekijöitä kaupunkien palvelukseen, että kaikki asiat olisivat hoidettua, niin pitäisi saada uusia resursseja. Ja me puhumme paljon kolmannesta sektorista ja vapaaehtoista avustaja niin edelleen. Ja sitä pitäisi mielestäni edelleen lisätä koordinoidummin kuin mitä tähän saakka on. Ja löytää uusia ratkaisuja sillä tavalla, että olisi helpompaa saada läheisapua muun muassa. Me tiedämme, että yritykset esimerkiksi järjestävät tällä hetkellä muun muassa tilapäistä apua lastenhoitoon, kun työntekijän lapsi on sairas ja niin edelleen. Aivan samalla tavalla meillä voisi olla joku järjestelmä, jossa luotetut henkilöt koordinoidummin ulkoiluttaisivat vanhuksia, auttaisivat enemmän ja niin edelleen. Mä tiedän hyvin, että paljon tällaista vapaaehtoista työtä on, mutta se on kovin hajanaista vielä tällä hetkellä. Pitäisi olla organisoidumpaa ja tehokkaampaa kuin mitä nyt on. Ja lopetan puheenvuoroni siihen, että näissä päivän esitelmissä tuli viestinnän merkitys korostetusti esiin. Ja riippumatta siitä, mitä palvelua saadaan ja mikä on palvelutarpeen arvioinnin lopputulos, niin meidän pitäisi onnistua viestinnässä niin, että jokainen palvelun tarvitsija tietää ne periaatteet ja käytännöt, millä tämä palveluarviointi tapahtuu ja miten niitä on saatavissa ja niin poispäin. Eli tähänhän pyritään muun muassa tällä yhden luukun periaatteella, joka Espoossa ja Vantaalla ja niin edelleen on käytössä, mutta vielä tulevaisuudessa yhä enemmän informaatiota tästä sitten, kun tämä hanke etenee. Silloin ei asiakkaan tarvitse pohtia, että kohdellaanko häntä oikeudenmukaisesti vai eikö kohdella, kun kaikki tietävät, mitkä ovat pelin säännöt. Sitten Virve. No, aika pitkälti samaa mieltä kuin Päivi ja Annekin näistä asioista, kun puhutaan yhteisistä kriteereistä ja muista, mutta täällä muutoksellahan on niin kuin sen lisäksi, että on tietysti tapa tavoitella säästöjä, niin myöskin niin yhdenvertaiset palvelut, josta mä lähtisin kiinnittämään, niin kun nyt mä ajattelen oman työn kannalta, että arviointi
palvelutarpeen arviointeja, arviointikäyntejä, mitä me kotihoidossa tehdään jatkuvasti, niin keskitetty asiakasohjaus ja palvelu tulisi yhdestä yksiköstä, jolloin saataisiin yhdistettyä suoraan sinne käynnille mahdollisesti fysioterapeutti, toimintaterapeutti, siellä olisi sosiaalityöntekijä mukana, että se asiakas ja asiakkaan asia saataisiin niin kuin kerralla hoidettua. Silloin me ei käytä turhaa resursseja, että eri toimistoista ja eri yksiköistä liikkuu useita ihmisiä eri aikaa siellä. Ja sitten niin kuin tämmöistä, mikä tällä hetkellä huolettaa, kun on ihan tosi paljon, meillä on kaltoinkohtelua meidän ikäihmisten keskuudessa, niin meitä puuttuu täältä Helsingin kaupungista ja varmaan monesta muustakin näistä ympäröivistä kunnista, niin tämmöinen liikkuva kriisiryhmä voisi olla hyvä. Sitten kun meidän työntekijät on yksinään iltaisin ja viikonloppuisin tuolla, niin me ei saada apua oikein mistään. He jää yksin sinne, sinne saattaa olla, että siellä jää sitten joku ikäihminen ilman hoitoa tai odottaa tuntitolkulla siellä sitä varten, että me ei voida poistua niistä kriisitilanteista. Ja mihin voitaisiin lähteä myöskin kiinnittää huomioon, niin tämmöinen kotikuntoutusmallista on nyt kerran Kaakossa jo tässä kokeiltu Herttoniemen ja Roihuvuoren palvelukeskuksen yhteistyössä ja sitten saatiin tosi hyviä tuloksia, että asiakas kuntoutui niin hyvin, että ei tarvitse kuin kerran viikossa kotihoidon palvelua tällä hetkellä. Että meillä on paljon kehittämistä, mutta suurin haaste, minkä mä näen tällä hetkellä, niin mä luulen, että meillä on kuitenkin, että miten me saadaan niin kuin tämä meidän hoitajakaarti motivoitua, että heidän asenne muuttuu tähän uuteen positiivisella mielellä, että ne on valmiita lähtemään tämmöiseen muutokseen mukaan. Ja sitten näistä kilpailutuksista, että mä oon ihan samaa mieltä kuin Annekin, että pitäisi olla yhteiset kriteerit todellakin, kun kilpailuttaa meidän palveluntuottajia kotihoidon palvelusetelin tai mitä muutakin ostopalveluihin, niin pitäisi olla yhdenmukaiset ja selkeät niin kuin vaatimukset siitä, että mitä se vaatii siltä palveluntuottajalta ja mikä se on sitten se kunnan tai maakunnan osuus siinä hommassa mukana, että päästäisiin niin pienimmillä konfliktitilanteilla eteenpäin ja sitten asiakas todellakin saisi sen palvelun, mitä on sovittu. Kotihoidon palveluseteliä on kokeiltu nyt noin vuosi, siitä on saatu tosi hyviä tuloksia ja sekin on niin kaupungin alueella aika vaihtelevaa. Et meillä on Kaakos paljon kotihoidon palveluseteliasiakkaita ja sitten taas muilla kaupunkialueilla ei välttämättä niin paljon, mutta se on vähän ehkä kiinni siitäkin, että miten palvelun tuottaja itse lähtee markkinoimaan sitä, että onko tuottajalistoilla mukana. Vai onko sitten kiinni siitä, että kuinka esimerkiksi kotihoidon ohjaaja myy sitä eteenpäin. Mutta että tähän uuteen muutokseen niin positiivisilla mielillä vaan ja selkeillä yhteisillä kriteereillä ja yhdestä yksiköstä palvelut kehii. Joo, kiitos paljon. Meillä on kaksi tärkeää teemaa, joita te olette jo puheenvuoroissanne sivunnut. Ja nyt kun mietitään sitä 24/7 kotihoitoa ja sen kehittämistä, niin mitä uudenlaista innovaatiota ja toimintamallia siinä voisi olla. Mutta sitä ennen mä sanon vielä tähän, kun mehän puhutaan eri termeillä säästöistä. Että välttämättä säästöjä ei haeta, vaan haetaan sitä kustannuskehityksen taittumista. Että jos samalla mallilla jatkettaisiin, niin kustannuskehitys ei kestä. Mutta kun keksitään ja toimeenpannaan näitä uusia käytäntöjä, mistä te olette nyt tuonut esimerkkejä, niin silloin päästään jo oikea-aikaiseen ja myöskin se kustannuskehitys taittuu. Ja se on meillä tosi tärkeä asia. Mä teen sillä lailla nyt tässä paneelinvetäjänä, että meillä 15 vaille pitäisi loppua, mutta käydään 5 minuutin vähintäänkin, jos puheenjohtaja sallii, niin teemoista keskustelua, että onko ok, hän nyökkää, että on. Niin otetaan tämä kotihoitoteema, koska jokainen näistä on nyt niin tärkeä teema, että voitaisiin ihan iltaankin täällä puhua. Ole hyvä. Joo, niin tämä on tärkeä niin kuin kotihoito-osa ja yleensä niin kuin kotona asumisen tukeminen. Että mä itse näkisin, että kotihoito ja kotona asumisen tukeminen pitää ymmärtää niin kuin laajasti, että se ei ole yhtä palvelua, vaan se on niin kuin koko sitä palveluverkostoa, miten sitä kotona asumista tuetaan. Ja omaishoito on yksi niin kuin niistä kotona asumisen tukeminen, mutta se ei ole niin kuin ainoa, sillä ei niin kuin ratkaista sitä 24/7 asumista. Ja kotona asumista, vaan omaishoito tarvitsee aina rinnalla niin kuin tukiverkoston ja niin kuin palvelut, joka muodostaa sen kokonaisuuden sille kotona asumiselle, kotihoidolle, miten sitä,
sitten määritellään. Ja se myös se tavallaan, että mikä niin kuin omaishoidossa puhutaan kotonaamisesta, täytyy myös muistaa, että se eroaa tämmöisen niin kuin ammatillista palvelua sitä, että se on ihmisten yksityistä elämää, se on ihmisten henkilökohtainen päätös ja se motiivi on hyvin henkilökohtainen, se on se läheinen ihmissuhde. Ja niillä ehdoilla siinä mennään. Ja yleensä se motiivina ei ole se hoitaminen, vaan sen yhteisen elämän ja ihmissuhteen ja läheisen niin kuin, sen yhteisen elämän ja perheyhteyksien niin kuin jatkuminen, joka sen, niin kuin ehdolla ja tavallaan sen niin kuin tukeminen, miten sitä omaishoitajan jaksamista, että se kokonaisuuden näkeminen, että omaishoito ei ole ratkaisu, se ei ole asumisen ratkaisu ainoa, vaan se on yksi osa sitä ja tärkeä osa, mitä niin kuin tulee myös niiden resurssien kannalta, mutta se ei niin kuin, se vaatii aina niin kuin ympärilleen sen palvelut ja ne räätälöidyt palvelut ja sen omaishoitajan niin kuin jaksamisen ja vapaan ja muun niin kuin huolehtimisen. Päivi. Kysymykseen, mitä uusia innovaatioita, niin ei ole vastausta, mutta mä haluaisin tästä vielä, kun puhutaan kotihoidon sisällöllisestä kehittämisestä, niin mun mielestä pitäisi lähteä tätä asiaa lähestymään siltä kantilta, että millaista uudenlaista osaamista sinne kotiin vietäviin palveluihin tarvitaan kotihoidon rinnalle. Eli kotihoito on yksi nyt korostuneesti ja aika yksin siellä oleva toimija. Ja lääkäripalvelut, kuntoutuspalvelut kotiin on nostettu myös ihan kiitettävästi esiin, ja niiden saralla on varmasti paljon tekemistä. Mutta sen lisäksi pitäisi pohtia vielä, että mitä muuta osaamista jatkossa sinne kotiin tarvitaan, jotta se kotona asuminen pystytään mahdollistamaan mahdollisimman pitkään. Kiitos Olli, Maija. Onko kaikilla puheenvuoro siitä vaan? Olkaa hyvä. Onko mikrofoni? Mitä uusia teknologiaa sun muita ratkaisuja tähän voisi olla, niin ehkä ei uusia. Mä tai sanon niin, että mehän, kun me Espoossa käsittelimme meidän uutta ohjelmaa, niin me kirjoitimme, että pitää ottaa ennakkoluulottomasti uutta käyttäjäystävällistä teknologiaa käyttöön, esimerkiksi kuvayhteys, me kaikki tiedämme sen, muistisairaan navigaattori, mitä me sillä tarkoitetaan, että läheisen ja muiden olisi helpompi löytää se kadonnut mies tai nainen, kun hänellä on ranneke tai vastaava käytössä, josta käy selville sitten missä hän on. Voidaan paikantaa, ettei tarvitse palkata 300 tai muuta ihmistä hakemaan sitten jostakin. Ja tietokone ja muiden sähköisten viestintävälineiden käytön opastuksen parantaminen. Lyhyesti suluissa totean, että kun katsoin 3,5 tuntia junassa Madridista Sevillaan vanhusten porukkaa, joita oli noin 10 junassa, ja koko ajan ne räpläs tietokoneita ja niin edelleen, niin mä totesin, että turha Suomessa selittää, etteivät vanhukset opi käyttämään uutta teknologiaa. Kyllä, kun vaan asennekasvatusta ja koulutusta järjestetään riittävästi. Ja että sitten kirjastot, oppilaitokset, tietokoneluokat ja niin edelleen valjastetaan tähän käyttöön. Ja sitten lopetan jälleen kerran siihen, että meidän pitää järjestää sellainen systeemi, että sen lisäksi, että kotona käy se kunnan palveluksessa oleva ihminen auttamassa vanhusta, niin sitten organisoidusti käy vapaaehtoinen ja maksetaan sitten jotakin ja niin edelleen. Ja älkää selittäkö, että tulee veroteknisiä esteitä. Kaikki on sovittavissa ja järjestettävissä, kun vaan päätetään. Maija on. Semmoinen, joka aika usein on tullut mulle palautteena vastaan, on, että kun ihminen on ikääntynyt, niin hänen hoidon tarpeensa saattaa muuttua hyvinkin äkkiä. Ja jos on esimerkiksi
joko palveluseteli ja palvelun tuottaja on määritelty aika pitkäksikin aikaa ja siinä on sovittu tietty palvelumalli tai palvelukonsepti. Samatenkin jos on ollut tarjouskilpailun perusteella järjestetty kotipalveluita, niin siinä on tietty palvelukonsepti ja se ei niin kuin tietyllä tavalla jousta. Ja sitten tulee erilaisia tilanteita ja se palvelutarve yleensä se on, että se ei enää vastaa, että tarvittaisi enemmän. Miten tämä sitten niin kuin hoidetaan ja siinä sitten omaiset lähinnä ottavat yhteyttä ja sitten valittavat ja sitten tietysti meilläkin niin se ohjautuu sitten tuohon meidän oman sote-viraston ihmisille ja tämmöisenä hätänä, että nyt pitäisi organisoida toisin. Ja tämä on niinku ihan semmoinen todellinen juttu, että tähän pitäisi niinku sillä tavalla, kun tehdään tarjouskilpailuja. Helsingissäkin meillä on palvelukonsepti, jonka pohjalta toi määritellään se palvelutarve ja se palvelumalli, niin sen palvelumallin pitäisi olla tietyllä tavalla niin joustava, että se joustaa sitten myöskin niissä muuttuvissa tilanteissa. Ja kun tavoiteltiin tätä toi kärkihankeasiaa, josta tosiaan ikäväkseni myöskin kuulin, että emme saaneet, niin tavoitteena olisi, että me oltaisiin niin kuin tämän tyyppisiä malleja voitu myöskin siinä yhteydessä kehitellä. Ja varmaan se on joka tapauksessa pakko nyt kuitenkin tehdä, että harmillista, että siihen ei sitten mitään lisärahoitusta nyt sitten valtion toimesta saatu, mutta tämä on joka tapauksessa tehtävä. Ja tämä on niin kuin sellainen yksi iso juttu, että kun meilläkin on 3 vuoden ajan on niin kuin nämä pääsääntöisesti nämä, ja sitten on vielä 2 vuotta optioita ja niin edelleen. Eli nämä ulkoistettujen palveluiden hankinnat ovat pitkäaikaisia. No palvelusetelitkin on meillä onneksi valtuusto on päättänyt, delegoinut tämän palvelusetelin arvonmäärityksen lautakunnalle, että se voi tulla niin kuin nopeamminkin sitten lautakuntaan, jos näyttää tarvetta, mutta nämä rahoitusmallit ja tämä kilpailutus on aika kankeita kuitenkin niin kuin näissä jutuissa. Ja sitä pitäisi niin kuin miettiä, että miten sitä joustetaan niin, että se ei koidu niiden asiakkaiden niin kuin niskaan. Toinen asia, joka toi tulee hirveän usein vastaan, ja mä toivon, että Apotti voisi siinä asiassa nyt jollakin tavalla tulla mukaan, on tämä tiedonkulku. Omaiset valittaa, että he eivät tiedä, mitä heidän omaisilleen tapahtuu ja missä ne ovat, jos esimerkiksi joutuu yhtäkkiä johonkin, vaikkapa sairaalaan tai poliklinikalle tai johonkin tämmöiseen ja sitten palautuu ja mikä on kotiutustiimi ja niin edelleen. Eli tämä tiedon kulun merkitys on tosi iso ja siihen pitäisi kyllä ihan selvät tämmöiset innovaatiot kehittää, että millä tavalla voidaan omaisia pitää ihan päivittäin ajan tasalla. Tekstiviestipalvelut, kaikki tämän tyyppiset, niin pitäisi olla. Ja kuinka paljon se sitten vaatii henkilökunnalta myöskin aikaa? Ja onko siinä olemassa jotain semmoisia vähän yksinkertaisempia palveluita, että napin painalluksella saisi jonkun viestin eteenpäin ja niin edelleen, ettei menisi niin hirveän pitkiä aikoja. Mutta nämä on ne 2 asiaa, jotka melkein aina kun tapaa tuolla jossakin yleisötilaisuuksissa, sen tulee vastaan. Joo, kiitos. Otetaan ihan lyhyt kommentti tähän Annelta. Mä joudun valitettavasti nyt vähän kiirehtimään ja otetaan vielä kierros sitten tästä tosi tärkeästä asiasta läheisapu ja nämä omais- ja perhehoitokeskukset, jos puheenjohtaja sallii ja sitten meillä jää muutamalle kysymykselle aikaa. Ole hyvä. Eli kotihoito muuttuu tällä hetkellä hurjaa vauhtia ja me ei tiedä, missä me ollaan lähivuotisina robotisaation ja kaiken muun kanssa. Mä oon täysin samaa mieltä, että kilpailutussyklit on tällä hetkellä aivan liian pitkiä. Mutta meidän täytyy muistaa se, että sen kotona asuvan vaikka vanhuksen kannalta niin turvallisuutta luo ne omat hoitajat, se pieni vaihtuvuus, pitkä hoitosuhde. Eli tätäkin mä ehkä lähtisin taklaamaan ennemmin sen joustavamman palvelusetelijärjestelmän kautta, että sitä kautta pystytään nopeammin ehkä muuttamaan erilaisia arvoja ja palveluseteleiden arvoja ja luomaan uusia palveluinnovaatioita kuin monen vuoden kilpailutussyklin kautta. Joo, kiitos.
Nyt täällä on meillä teemana, te olette kertonutkin jo ajatuksianne ja mielipiteitänne läheisavusta, joka nyt on aivan kivijalka ja tärkeä asia. Nyt kun kärkihankkeessa tavoitellaan ja ajatellaan, että saadaan lisättyä tai systematisoitua näitä omais- ja perhehoidon keskuksia, niin onko teillä siinä nyt semmoinen lyhyt kommentti, että millaista apua sieltä voisi saada tai mikä tulee ensimmäisenä kärkellä mieleen? Tuula. Tässä on ollutkin, että ensin just tämä räätälöidyt palvelut, eli niiden yksilöllisten tilanteiden huomioon ottaminen, tunnistaminen, niin erilaiset tilanteet samanlaisenkin tilanteen takana. Että tavallaan, koska että se ei vielä kerro, että on muistisairas tai on iäkäs, tai vielä vetää vain sen perheen elämäntilanteen huomioon, että se niin kuin räätälöinti ja palvelujen niin kuin suunnitteleminen yhdessä. Ja sitten tietysti, mikä on tullut paljon just tämän hoitajan, että hän pääsee niin kuin irtautumaan siitä 24/7 hoidosta ja sen oman ajan, mitä on tullut paljon, sen oman ajan ja oman tilan saaminen niin kuin erilaisissa muodoissa, että se voi niin kuin pidempinä ja lyhyimpinä saada, että pystyy niin kuin sitä omaa elämää niin kuin rakentamaan. Ja sitten toinen on myös se, että näissä niin menee sote-puolelle ulkopuolelle, niin työikäisten omaishoitajien näkökulmasta on niin tämmöisen työyhteisöön, työnantajien, henkilöstöhallinnon niin suhtautuminen ja ymmärrys, niin esimerkiksi jos muistisairaan omaishoitaja ja muistisairaan omainen soittelee jatkuvasti, niin tavallaan se on, tai sitten, että joutuu, me oli yhdessä tilaisuudessa, oli vammaisen lapsen äiti omaishoitajana, toimi, niin hän kysyi, että kuka ottaa töihin ihmisen, joka on jatkuvasti pitää olla hälytysvalmiudeksi ja lähteä sinne kotiin. Ja sitten tämmöisen, niin mikä työikäisellä omaishoitajalla, että voiko uskaltautua, kun sen omaishoitoon mennä, että tavallaan, että mikä on se oma työmarkkina-asema, pystyykö palaamaan työhön sen jälkeen, kun jos jää sitten kotiin hoitamaan, niin onko mitään paluuta työelämään, eli tämmöisiä tilanteita, että aika monenlaisia, että se ei ole pelkästään tämä niin meidän sote puolen asia, vaan miten tässä yhteiskunnassa tämä omaishoito asettuu ja miten ihmiset saa niin kuin sitä hengähdystä. Tämä voi elää myös normaalia elämää, niin sosiaalisten verkoston säilyminen omaishoitajalla sen omaishoitosuhteen aikana, joka on sitten sen omaishoidon tilanteen jälkeen niin kuin ensiarvoisen tärkeää, että on paluu mihin palata, tai ettei se elämä katoa sitä ulkopuolelta. Joo, kiitos. Nyt vielä kommentti ja sitten ruvetaan hienoa, hyvää paneelia lopettelemaan. Meillä on paljon, siis teemme yhteistyötä omaishoitajien kanssa ja ollaan huomattu, että ne joustavat kotipalvelut, että kotisairaanhoito ja siivouspalvelut ja muut saadaan joustavastikin sinne kotiin järjestettyä, mutta myös siitä on saatu paljon hyvää palautetta, että joustavasti pystytään yllättävissä tilanteissa myös niitä lyhytaikaisia hoitojaksoja sitten järjestämään. Mutta tällä hetkellä palveluntuottajan näkökulmasta ne lyhytaikaisten hoitojaksojen järjestäminen on äärimmäisen haastavaa, koska mekin usein puukataan etukäteen varsin pitkäksi aikaa ne sovitut vuorokaudet, että kuka tulee milloinkin, koska meillä on henkilöstö varattava siihen tiettyyn aikaan. Eli tavallaan tämmöisiä kriisipaikkoja, tai niin kuin, että saadaan nopeasti tilanteen vaatiessa se omainen jonnekin hoitoon, niin että kuka sitten maksaa ne tyhjät vuorokaudet niiltä kriisipaikoilta tavallaan. Eli se on semmoinen haaste, mikä meidän täytyy yhdessä ratkaista. Joo, kiitoksia panelisteille. Ja itse mä ajattelen, että me on saatu valtava läpivalaisu ihan tästä yhteisestä tahtotilasta lähtien Maija Anttilan poliittisen päätöksenteon vielä niin kuin yhtenäistämisestä ja keskustelusta, joka koko aika peilaa asiakasnäkökulmaan. Ja sitten ollaan puhuttu siitä kustannusten tavallaan kasvun hillitsemisestä näillä keinoilla, että ollaan oikea-aikaisesti läheisavun ja kaiken muun yhteiskunnan avun ja tällaisen muunkin yritysten avun mukana siinä heti kärjessä ratkaisemassa näitä asioita. Ja sitten kuitenkin kaikki meidän palvelu pitää olla joustavaa, ja sehän tähtää myös siihen, että ihmisten oma voimavara on käytössä, koska ihminenhän voimaantuu silloin, kun huomaa, että mä pärjään ja mä saan tarvittaessa apua. Kiitos teille kovasti, ja oltaisiin voitu jatkaa ihan tätä perjantai-ilta pidempäänkin, mutta kiitoksia ja hyvää viikonloppua. Kiitoksia kaikille. Vielä hetken, jos siinä maltatte olla. Meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, jos on kysymyksiä tai kommentteja siellä yleisössä. Niin.
siellä takana on. No niin, Sinikka Salomaa, pääkaupunkiseudun omaishoitajat ja läheiset ry:stä, projektipäällikkö. Me puhutaan koko ajan kustannuksista ja kustannustehokkuudesta ja muista, mutta me ei oteta huomioon sitten asiakasmaksuja. Että näyttää tulevaisuus siltä, että me joudutaan entistä enemmän maksamaan omista palveluistamme. Mä haluaisin muistuttaa pienen köyhän ihmisen äänestä. Itsekin olen köyhä, on helppo miettiä palveluita, kun palkka alkaa 3:lla tai 4:lla tai vielä suuremmalla, mutta sitten jos tulot alkaa 1:llä tai hädin tuskin 2:lla, niin se, niiden ihmisten palveluitahan me veromarkoin tai euroin kehitämme. Mä haluaisin puhuttaa, tai siis kiinnittää huomiota nyt ihan kun siellä on poliittisia päättäjäkin, niin siihen, että meille, kun meillä on Helsinki ja Vantaa, niin meille jopa seutulippu on osalle asiakkaista liian kallista jäsenistöstä. Jos he lähtee Vantaalta Helsinkiin, niin se on melkein 10 keikka. Eli jos nyt sanottiin täällä, että helsinkiläiset ja pääkaupunkiseudulla ihmiset liikkuu palveluiden perässä, ei kaikki liiku, jolla ei ole varaa, niin siihen kannattaisi kiinnittää huomioon. Ja sitten tästä digitalisaatiosta, josta aina unohdetaan se puoli, että nettiyhteys maksaa, koneet maksaa, kännykät hajoaa. Et nyt pitäisi niinku kiinnittää myös näihin asioihin huomiota, kun kehitetään tätä maakuntamallia ja palveluita, että ne on lähellä ja halpoja. Hyvä, kiitoksia. Niin, puheenjohtaja. Joo, mä olen samaa mieltä. Sen takia ei kannata tulla Helsinkiin, koska matka on niin kallis Espoosta muun muassa. Hyvin harvoin käy, mutta miksi pyysi puheenvuoro johtuu siitä, että pääkaupunkiseudun vanhusneuvostot Helsingin, Vantaan ja Espoon ja Kauniaisten vanhusneuvostot ovat jo vuosia tehneet töitä sen eteen, että saataisiin vanhuksille edes 50% alennus lippuun tällä seudulla. Ja sehän muistaakseni Helsingin edustaja varmaan muistaa paremmin, mutta muistini mukaan HSL toteuttaa tämän uudistuksen ensi vuonna. Ja se jonkin verran lohduttaneen, mutta ei tietysti ratkaise koko tätä kysymystä. Se on ihan totta, että tällainen ongelma on olemassa. Ihan jos tämän päivän tilannetta katsoo, niin nyt kun valtioneuvosto päättää nämä sosiaali- ja terveydenhuollon maksuasetukset ja kunnilla on mahdollisuus ottaa ne käyttöön niin kuin itse haluavat, niin näissähän nyt pääkaupunkiseudun kunnat eroavat toisistaan. Esimerkiksi Helsingissä terveyskeskuksen käyntimaksu on maksuton, ei missään muualla pääkaupunkiseudun kunnassa näin ole. Ja Helsingissä ei, samaten kuin HUSissa, ei otettu sitä sosiaali- ja terveydenhuollon maksuasetuksen, sitä korkeinta 30% maksukattoa käyttöön, vaan otettiin vain indeksin verran. Mutta tulevaisuus, tämähän on, jos olette seuranneet valtakunnan politiikkaa, niin maan hallitushan oli tästä hirveän käärmeissään, että kunnat tällä tavalla eivät ottaneet tätä 30% maksukattoa käyttöön. Ja jatkossa niin sote-uudistuksessa tullaan tekemään niin, ainakin ehdotuksessa on, että kun valtioneuvosto päättää maksuasetuksesta, niin maakuntien valtuustojen on pakko käyttää sitä todennäköisesti. Siinä saman tien päätetään, että aina käytetään sitä ylintä maksukattoa. Ja todennäköistä on, että tämän olen kuullut muutaman virkamiehen ja myöskin tämän hallituksen edustajan sanovan, että kyllä jatkossa niin maksut, asiakasmaksut tulevat olemaan yksi keskeinen tämän kustannusten säätelyn instrumentti. Ja maksut todennäköisesti tulevat nousemaan. Miten ne sitten korvataan pienituloisille, niin siinä varmaan tulee sitten erilaisia sosiaaliturvatulonsiirtoja ja niin edelleen. Mutta siihen kyllä se on merkittävä asia ja se pitäisi kyllä tässä nyt tässä sote-uudistuksen yhteydessä myöskin pohtia, koska
se rahoitusmalli, joka on nyt rakennettu, niin se on aika tiukka. Ja se ei anna esimerkiksi kunnille ollenkaan niitä samoja mahdollisuuksia, mitä tänä päivänä on, niin säädellä tätä tai ottaa huomioon oman kuntansa asiakkaiden tai ihmisten taloudellista tilannetta. Hyvä. Kiitoksia. Vieläkö? Mutta ai niin, minun piti vastata tähän Olli Männikön, tähän HSL. HSL on todella... Tähän on ollut iso paine kaikkien kuntien kohdalla, että nyt kun HSL on seudullinen julkisen palvelun liikenneyhtiö, niin että jollakin tavalla nyt sitten tätä ikäihmisten julkisen liikenteen käyttömaksua voitaisiin alentaa, ja siinä on ollut erilaisia tavoitteita, ja nyt HSL:llä oli semmoinen malli, että on... Oliko se nyt 10-2 vai 9-10-2 niin sanottujen ruuhka-aikojen ulkopuolella olisi tuo 50% alennus, ja se tulisi käyttöön ensi vuonna. Mutta se, mitä Helsingissäkin on tavoiteltu, että olisi kokonaan niin kuin koko päivän, niin kuin se pitäisi oikeastaan olla. Taikka sitten, että olisi vaikka maksutonta, siihen mä en usko, koska se olisi sitten aika iso kustannus sitten kunnilta. Ja tietysti kun kuntien taloudellinen kantokyky on vähän erilainen, niin tokkopa HSL:n hallituksessa saataisiin siitä yksimielisyyttä. Mutta joka tapauksessa sitä loppuajan toi, että se pitäisi olla vähintään kello 15, jos ei kello 16, koska monet nämä palvelukeskukset ovat juuri silloin kahden aikaakin, niin siellä on ihan täys touhu päällä. Että ei niin aikaisin sitä pitäisi niin kuin päättää sitä toi halvempaa maksua. Mutta liikenne on merkittävä asia ikäihmisten toimintakyvyn ylläpitämisessä. Hyvä, kiitoksia. Vieläkö on jollakin tähän vielä varmaan ainakin yksi kommentti tai kysymys mahtuu, jos on vielä. Ei näytä nyt olevan, niin eiköhän sitten lähdetä viikonlopun viettoon. Kiitos kaikille erittäin mielenkiintoisesta iltapäivästä, ja muutos jatkuu ja muutosta teemme yhdessä. Kiitos ja hyvää viikkoa.